Kun tarkastellaan kysymystä, mitä ihmiselle raamatun mukaan tapahtuu kuoleman jälkeen, niin kysymys sielun kuolemattomuudesta nousee väistämättä esiin. olemme me vain materiaalisia olentoja, mihin puu kaatuu, siihen se maatuu vai olemmeko me? Onko meillä myöskin henkiä ja sielu, joka säilyy tietoisessa tilassa kuoleman jälkeen? Ja raamattu vastaa tähän. Jeesus itse sanoo esimerkiksi Matteuksen evankeliumin 10 28 tällä tavalla. Älkää pelätkö niitä, jotka voivat tappaa ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua. Toisin sanoen Jeesus tekee eron ruumiin ja sielun, tämmöisen ihmisen immateriaalisen olemuksen välillä. Hebrealaiskirjeen 11. luvussa jakeessa 23 kirjoittaja viittaa vanhan testamentin edesmenneisiin pyhiin, jotka on siis kuolleet ja heidät on haudattu, että uudessa Jerusalemissa on Täydelliseksi tulleiden vanhurskasten henget. No sitten ilmestyskirjassa luvussa 8, jakeessa 9 sekä luvussa 20 ja jakeessa 4 viitataan niiden ihmisten sieluihin, jotka on surmattu Jeesuksen todistuksen tähden, ja nämä sieltä sitten Jumalan kasvojen edessä huutavat ja odottavat itsellensä oikeutta. Toisin sanoen, näiden raamatun tekstien valossa voidaan päätellä, ja nämä on tietysti vain muutamia poimintoja ajansäästämiseksi monista, että ihmisellä on siis sielu tai henki, joka voi säilyä ja säilyy tietoisessa tilassa myöskin ruumiin kuoleman jälkeen. Mä otin nämä äskeiset raamatun kohdat siitäkin syystä esille, koska niissä käy ilmi, että sanoilla, sanoja sielu ja henki käytetään Uudessa testamentissa jossain määrin myöskin synonyymisenä viittaamaan siihen sisimpään ihmiseen, joka voi säilyttää tietoisen olemassaolon myöskin ruumiin kuoleman jälkeen. Eli kun Paavali ensimmäisen tesalonikalaiskirjeen luvussa 5 ja 23 viittaa siihen, että Jumala pyhittäköön tiedät kokonansa, ja säilyttäköön teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne nuhteettomina Herran tulemukseen, niin koko ihminen on siis henki, sielu, ruumis kokonaisuus, mutta Uusi testamentti ei tee sellaista jyrkkää jakoa hengen ja sielun välillä, vaan molemmilla viitataan tähän ihmisen sisimpään ihmiseen, joka voi myöskin kuollessa ja säilyy kuollessa tietoisessa tilassa. Jeesuksen kertomus ja vertaus rikkaasta miehestä ja lasaruksesta luukkaan evankeliumin 16. luvussa, alleviivaa tätä kuolemanjälkeisen elämän todellisuutta, jossa sekä rikasmies että Lasarus kuolee, rikasmies haudataan ja sitten tuonelassa vaivoissa ollessaan rikasmies havahtuu. Toisin sanoen kuolemanjälkeen on tietoista elämää. Mutta vielä yksi tärkeä raamatun kohta, joka löytyy toisen korintolaiskirjeen luvusta 12 ja sieltä jakeesta 1-6, jossa apostoli Paavali ilmeisesti itsensä viitaten vähän hienotunteisesti puhuu miehestä, jonka hän tuntee, joka temmattiin paratiisiin kolmanteen taivaaseen. Ja Paavali käyttää tämmöisiä mielenkiintoisia äh, ilmaisuja, kun hän sanoo näin, että oliko hän ruumiissa vai poissa ruumiista, en tiedä, Jumala sen tietää. Ja Paavali toistaa tämän ajatuksen ruumiissa vai poissa ruumista kahdesti tuossa tekstikokonaisuudessa toisen korintolaiskirjan luvun 12 ensimmäisessä kuudessa jakeessa. Alkukielessä siinä on vielä voimakkaampi ilmaisu, joka pitäisi kääntää oikeammin näin, että olinko, oliko hän ruumiissa vai ilman ruumista, vailla ruumista. Tämä Paavalin kielenkäyttö olisi täysin käsittämätöntä, jos hänellä ei olisi sitä ajatusta ollut, että e, ihmisellä on sielu ja henki, joka voi myöskin olla tietoisesti olemassa ilman ruumista. Ja tällä perusteella nimenomaan Paavali saattoi puhua siitä, että tällä ihmisellä ja miehellä, josta hän puhuu oletettavasti itsellään siinä, niin oli tällainen kokemus, josta hän ei osannut sanoa, että näkikö hän näyn ruumiissa ollessaan vai oliko hänet hengessä temmattu ruumiista vailla ruumista paratiisiin kokemaan sitä, mitä hän koki. Joten raamatun todistus mielestäni on selkeä tässä sen suhteen, että ihmisellä on sielu, joka säilyy kuolemankin jälkeen vielä elossa.